Sähkökelkalla voidaan ajaa 60 kilometriä talviolosuhteissa. Joo. Ja huippunopeus on noin 60 kilometriä tunnissa. ESLEC-projektin tavoitteena on kehittää päästötön sähkömoottorikelkkakonsepti matkailukäyttöön. Ja moottorikelkat ovat olennainen osa Lapin matkailua. Se on keskeisin väline, miten turistia kuljetetaan Lapin luontoon. Moottorikelkkasofareista suuri osa on pituudeltaan 20-40 kilometriä ja keskinopeudet ovat alhaisia ja tähän lähdettiin vastaamaan sitten sähkökelkalle. Tässä näkyy sähkökelkka, johon on integroitu vetypolttokenno. Mä oon tiettävästi ainut laatuaan maailmassa. Täällä nähdään polttokenno, musta laatikko täällä. Suhteellisen pieni laite. Tehoa löytyy kilowatin verran. Polttokennoa käytetään sähkökelkan akuston lämmittämiseen että akuston lataamiseen. Ja polttokennon polttoaineena toimii vety tai metanoli. Ollaan testattu kumpaakin vaihtoehtoa. Tässä ollaan laboratorion kylmähuoneessa. Mä oon tosiaan meidän yksi testitiloista. Kylmähuone voidaan jäähdyttää -30–+20 asettaa lämpötila ja tehdä eri testejä. Lisäksi kylmähuoneesta löytyy ajoviimapuhallin, jonka nopeutta voidaan säätää 0–120 kilometrin tunnissa. Lähtökohtaisesti polttokennoa ei saa ainakaan päästä jäätymään, että se voi jäätyminen tuhota kennoa. Pääasiassa kylmä asettaa haasteita akustolle. Muut komponentit toimivat kylmässä vallan mainiosti. Niitä ei haittaa, että se on lähinnä etu, eli jäähdytys. Hyöty saadaan kylmästä, mutta akuston kanssa sitten joudutaan tekemään pieniä ratkaisuja lämmityksen suhteen. Ja meillä on esimerkiksi sähkökelkassa se on ratkaistu esilämmityksellä. Akusto tuottaa sen verran lämpöä itsessään, että kykenee pitämään ajon aikana akuston lämpimänä. Suurin saavutus on varmaan se, että ollaan ajettu Euroopan ensimmäinen sähkökelkka safari tammikuussa 2012 sekä tämä maailman ainoa vetypolttokennokelkka, eli sähkökelkka, joka on varustettu vetypolttokennolla.